Arizonassa Flagstaffissa edessä nyt 4 viikon harjoitusleiri. Kunnon lumimyrsky nyt sitten iskikin tähän. Tultiin tänne maailman toiselle puolelle juoksemaan samanlaista loskasta kuin Suomessakin. Onnistunut hallikausi takana ja tästä on oikein hyvä lähteä nyt sitten kevään harjoitteluun ja sillä ollaankin nyt sitten taas reissun päällä, eli tässä ollaan matkalla nyt Amerikkaan. Siellä on Arizonassa Flagstaffissa edessä nyt 4 viikon harjoitusleiri tutussa paikassa vuoristo-oloissa, eli tässä hommat sen kun jatkuu kohti kesää. Tervetuloa vlogiin! They're extremely confident in the up. Tämä Flagstaff on kyllä mun suosikkipaikka tehdä harjoitusleiriä, kun täällä on tosiaan vuoristo-olosuhde, että saa niitä korkean paikan leirin hyötyjä. Sitten on kaikki fasiliteetit kunnossa, että täältä löytyy monia eri juoksureittejä ja hyvät radat ja kaikki tämmöiset ruokailut, majoitukset hoituu. No okei, ehkä vähän kallista, mutta kuitenkin. Ja sitten tää on myös kansainvälisesti tosi tunnettu leiripaikka, että täällä niinku ulkomailta on tosi paljon porukkaa myös, mikä niinku itsessään luo semmoista tosi motivoivaa ilmapiiriä tänne. Niinku vaikka tosi kun tehtiin pitkä lenkki, niin siinä niinku ihan ruuhkaksi asti oli autoja siinä niinku tien vieressä, että kaikki lähti siitä lenkille sitten. Et on niinku siisti kyllä päästä tommoseen niinku isoon ryhmään sitten kanssa juoksemaan. Ja sitten on muutenkin silleen paikkana tosi viihtyisä, että täällä silleen viihtyy olla. Ainoita huonoja puolia ehkä on se, että tää on tälleen keväällä saattaa olla pikkusen just kylmä. Plus sitten tässä on tää aikaero, että iso aikaero on Suomeen ja siihen menee se hetken aikaa totutella, mutta aika hyvin on tässä päässyt nyt rytmiin. Hyvänä vinkkinä tuohon kellojen siirtämiseen on kyllä se, että päiväunia ei saa ottaa, että nämä ekat päivät on pakko sitkutella hereillä ja sitten vasta niinku illalla mennä nukkumaan, koska jos siinä päivällä rupeaa ottamaan näitä päiväunia, niin se kyllä vitkittää tosi paljon sitä sopeutumista tähän aikaeroon. Taisinkin tuossa vähän mainita sitä, että Flagstaffin yksi huono puoli on se, että täällä saattaa keväällä olla vähän kylmä ja kyllä täällä tosiaan nyt sitten kunnon lumimyrsky nyt sitten iskikin tähän, että kiva ajella tässä kesärenkailla. Kuntosalille jouduttiin nyt tosiaan tekemään semmonen muutos tähän, että ei tonne tielle ei voi kyllä lähteä juoksemaan, siinä ei ole mitään järkeä, että mentiin nyt sitten tonne kuntosalille sitten vetämään aamupäivän VK. Ja mitä mieltä Musse on tästä? Olisin luullut, että täällä on niinku paljon niinku paremmat kelit ja aurinko paistaa. Ei ole kyllä montaa päivää nyt tässä 6 päivän aikana aurinko paistanut. Kun joku kysyy sille, että miksi te menette Flagstaffiin, kun siellä on niin kylmä, niin no nyt sitä ehkä itsekin vähän miettii. Mutta hyvä tästä tulee. Tulin tekemään tämän päivän toisen treenin sitten tänne ulos, koska vauhti on vähän semmoista, että ei ole oikein mielekäs vetää matolla. Se meidän normipaikka tuossa niinku lammen vieressä, niin se on ihan loskassa ja lumeessa, että siinä ei niinku, se on tosi märkä vetää yhtään mitään. Nyt mä nyt teen tässä mikä on sen tää aurattu. Toivottavasti tää keli tästä nyt vähän paranisi seuraavina päivinä. Ei täällä niinku näin huonoa ollut niinä kertoina kuin mitä mä oon täällä Flagstaffissa ollut leirillä. Niin. Ei mitään, tultiin tänne maailman toiselle puolelle juoksemaan samanlaista loskasta kuin Suomessakin.
otsa meinaa jäätyy ja takareidet vähän meinaa jäätyy kanssa, kun vesi roiskuu niin. Kun me kämpille niin kuumaa. Varsinkin tämän päivän keliä voisi kuvailla semmoista aika vaihtelevasti, että mä meinasin jo puoli tuntia sitten, että jos tässä kohti kuvaan videon, niin tää tulee olemaan semmoisessa ihan hirveässä lumisteessa, koska siltä täällä puoli tuntia sitten näytti, mutta nyt sitten paistaa aurinko sitten ihan viimeisen päälle ja ihan sinistä taivastakin löytyy, mutta katsotaan nyt sitten miten sitten seuraavan puolen tunnin jälkeen sitten on, että nautitaan nyt tästä, kun voidaan nauttia. Aamupäivällä meillä kävi ihan todella hyvä tuuri siinä tosiaan, kun sattui semmonen niinku kirkas kohta siihen vetää treeniä. Tänään on ohjelmassa itellä minuutin vetoja. 400 siellä vetää muut. Mä pidän vähän kevennettynä. Onnistui kyllä toi iltapäivän treenikin hyvin, mutta kyllä nyt huomaa olossa silleen, että on tää ollut aika kova päivä, että 2 VK-treeniä ja juoksua kertoo tähän päivään yhteensä semmonen 27 kilsaa, niin päätin nyt sitten lähteä tuohon ruuan päälle sitten pikku karkkiostoksille ja kyllähän sitä sitten kun kysyin, niin kyllä sitä sai sitten vähän muillekin tuoda mukana sitten karkkia tuliaiseksi. Nää on meidän suosikkeja. Swedish Fish. Nimestään huolimatta nää oli kuitenkin ruotsalaisillekin ihan vieras brändi. Tää talohan meillä on täällä sama kuin viimekin vuoden leirillä, että sen takia tässä nyt ei tarvitse sen kummempaa house storya tehdä, että jos haluat nähdä tarkemman taloesittelyn, niin käy kattoo se viime vuoden video. Ainoana herran tässä nyt on vaan tosiaan se, että edellisellä kerralla meillä on ollut Viron Kaur Kivistik tässä sitten leirikaverina mukana, joka on sitten ollaan sovittu sen kanssa silleen aina, että se on tehnyt niin kuin meidän ruuat ja ollaan maksettu siitä silleen ja se on niin kuin ollut kyllä viimeisen päälle hyvä järjestely sitten tosi niin kuin helppo meille, että nyt sitten ollaan tällä leirillä päästy sitten itsekin kokkailemaan, mutta ihan hyvin tää on tälleenkin sujunut. Me ei muuten löydetä näitä palloja, mä voin sen kertoa. Sitten kun se lumi sulaa, niin me käydään. Tämähän on hyvä niin Mutta tässä on niinku, tää on niinku yksi lyönti, yksi mahdollisuus. Tehdään kisa. Tässä nyt sitten jää videolle muisti, että kuka löi milläkin. Ei tämmönen lumi meidän, vaikka treenaamista vähän haittaa, niin ei se meidän golfin peluuta haittaa yhtään. Tätä ei tarvii etsiä ennen kuin... Niin kato, mä vaan huomioon sen, että niinku tän käytännöllisyyden tässä. Niin. Kamaa. Kamaa! On hyvä. On hyvä. Ylämäki päivä ja viime vuonna samassa treenissä niin mietittiin sitä, että juostaanko teepaidalla vai ilman paitaa ja nyt sitten tänä vuonna mietitään sitä, että aloitetaanko vähän aikaisemmin nollassa vai odotetaanko, että on +2, niin sitten päätettiin odottaa, että on +2. Voi olla, että tänä vuonna ei hirveästi tarvitse kuunnella autojen vislailua siinä vieressä. Ei oo vuodet veljeksi.
peliä. Homma loppukaan. Uusi päivä, uusi viikko ja uusi VK-treeni. Näin se on. Laitetaan tossa sisään ja lähdetään kotiin lepäämään. Tuossa oli pari päivää jo ihan hyvää keliä, mutta nyt sitten tähän torstaille satoi sitten taas lunta ja ei nyt silleen niin pahasti satanut mitä tuossa on viime viikolla satanut, mutta Kyllä on aika pahasti. no kyllä nyt on aika sen verran pahasti, että no niin, treeni tehty ja vaikka nyt teen ihan hirveästi väitetystä matolla juoksemisesta, niin on siinä kuitenkin ne puolensa sitten siinä mielessä, kun ulkona on ollut aika tuulinen sää, niin se matolla kun juoksee, niin se on kyllä ihan tasasta kyytiä vaan mitä siinä pääsee menemään. Et se tasaisuus siinä on kyllä se hyvä puoli sitten, mutta siinä mielessä ei ollut kyllä tasaisuutta tässä, että alussa oltiin tosiaan minä, Musse ja Topi aloittamassa näillä 3 matolla juoksemaan ja sitten vaan yhtäkkiä Topi ja Mussen matot siinä niinku kesken treenin menivät pois päältä kokonaan. Ja siis joku tommonen ongelma siinä oli, että ei vissiin niinku saanut silleen tuotettua tehoa molempiin sitten. Ja no sitä, että nyt sä sitten pääsit mun matolle, että mulla kävi hyvä tuuri, että mulla matto pysyi sentään päällä, mutta jouduttiin vähän... Painimaan ja Joonas voitti painivasti, Niin. Silloin juostaan vähän myöhemmin. Sillä nää yleensä ratkaistaan aina sitten, että... Johonkin ne pallot, mitä me tänne lyötiin, niin on hävinnyt täältä, että ei löydy muuta kuin näiden peurojen papanoita, että se kisa jäi nyt sitten ratkeamatta. Sen kerran kun mä sain hyvä avauslyönnin. Ai, että nyt on leirin paras keli kyllä. Aurinko lämmittää oikein mukavasti. Ei nyt liian mukavasti kuitenkaan lämmitää. Mulla on edelleen tää kevyt toppa tässä päällä ja pitkähihaisella juoksi, mutta kyllä täällä sortseilla olisi jo tarennut, mutta otin vähän varmaan päälle tuossa nopeusvedoissa, että pysyy varmasti lämpö jaloissa sitten. Muut lähti nyt Cottonwoodin tekemään ratatreeniä. Itekin vähän mietin, että pitäisikö tehdä ratatreeni, mutta suunnitelma oli vetää tässä alun perin ylämäkiä ja siinä pitäydyttiin siinä suunnitelmassa sitten, että itellä kuitenkin toi hallikausi on niin lähellä tässä vielä, että ei tavallaan tarvinnut mitään hirveätä ratarääkkitreeniä tehdä tässä kohti kautta vielä, että tää nyt sitten hollantilaista seuraa tähän. Tänään oli kyllä taas onnistunut mäkitreeni, että ei ihan niin hyvän tuntusta kuin viikko sitten. Et viikko sitten oli jotenkin tosi vahvaa menoa, että tänään se joutui pikkusen enemmän työstämään tuohon mäkeen, että en tiedä oliko sitten tuuliolot pikkusen haastavimmat tai silleen, mutta joka tapauksessa niin onnistunut vahva treeni tänäänkin sitten tuli plakkariin. Maikin kanssa kun tuossa vedettiin noita vetoja vuoron perään, niin tehtiin semmonen ihan hauska havainto siinä, että tavallaan mun ja Maikin välillä, että Maik on enemmän 5000 metrin juoksija ja sillä se fiilis oli semmonen, että tavallaan siinä vedon aikana
aikana ehti tulemaan aina semmonen pieni väsymys siinä ja tuntui siltä, että vitsi, miten mä jaksan tämän vedon loppuun. Mutta sitten kun alkoi se palautus ja lähdettiin hölkkäämään alaspäin, niin tosi nopeasti sitten palautui tavallaan sitä vedosta ja tuntui niin kuin siltä, että nyt mä oon valmis lähtemään uuteen vetoon. Ja sitten taas minä, 800 metrin juoksija, niin mulla se meni niin kuin just toisinpäin. Että mä sain aina vedettyä sen vedon tavallaan niin kuin tosi vahvasti loppuun asti, mutta sitten heti kun alkoi se palautus, niin siinä mulla sitten iski se happivaje tosi paljon, että mä olin sen palautuksen aikana, aina kun hölkättiin alaspäin, niin siinä tosi hengästynyt ja tuntui niin kuin siltä, että ei vitsi, että miten tätä jaksaa tämän sarjan loppuun. Mutta sitten kun lähdettiin taas uuteen vetoon, niin sitten tuntui niin kuin paljon vahvemmalta. Että ne meni tolleen hauskasti toisinpäin meillä noi tuntemukset siinä, että missä kohti niin kuin tuntuu vaikeimmalta. Jaa, kello on 8 aamulla ja lähdettiinkin vähän aikaisemmin sitten lenkille, koska vaalipäivää. Kyllä. Tätä on odotettu. Koko leirillä on puhuttu pelkkää politiikkaa ruokapöydässä ja nyt se sitten huipentuu. Siellä on ennakot tehty ja paperilla on jokaisen ennustus, mitä tulee tapahtumaan ja katsotaan kuka on oikeassa ja kuka on väärässä. Kyllä, aikaisin lähdetään lenkille, niin keritään tehdä pitkä lenkki valmiiksi siinä ennen kuin Suomessa alkaa lähetys. Hyvin on lähtenyt leiri tässä käyntiin ja kova on saanut treenattua ja kyllä se huomaa jo lihaksissakin, että alkaa tässä olemaan jo aika kova rasitus, mutta onneksi meillä on viimeisen päälle lihashuoltokin täällä paikalla, niin ei mitään muuta kuin jatketaan täällä hommia. Paina tykkäys, tilaa kanava ja nähdään ensi vlogissa sitten loppuleirin merkeissä. Kippari kuittaa. Katsotaan, tähän löytyy suomalaisia juoksijoitakin. Siinä on Joonas Rinen näköjään, moi, Mustafa Muussa ja sitten Euroopan maisteri tuolla viimeisenä, Topi. Jätket on tullut tänne reenailemaan sisätiloihin ja koska ulkona on näin hieno keli, niin tosi ulkona sataa lunta nyt, jos mäpäs katson tuosta ikkunasta pihalle. Ei enää ei sadakaan lunta, nyt vaiheessa jo aurinko.